J.O., se on MC Eetu tääl Stakel suoraan Nemesikseltä. Tää biisi kertoo mun kovasta AMI-selämästä. Nyt on huikeet setti tulos. 2023, MC Eetu. YO. Oli perjantai-aamu ja bussi heitti kouluun. Istuin bussin perälle, ku ei autoakaan mulla ollut. Kaikki vaan nauraa, ku istun bussissa. Velanperijätkin tulee hakkaharavalla. Tavaralla käteen ensimmäiseksi osuvalla heittää opettajakin. Ja sykkii verisuoni housuissa. Se sanoo, isäs vaatii, että susta tulee ison lääkäri. Miten voisin olla, jos on vaan tyhmä pieni kokkonen? Piplun heimoneuvosto ottaa multa liikaa. Koittaa saada mukaan mökille ja tehdä musta siikaa. Ne ei ymmärrä, että mun pitää tehdä työtä. Saan niin paljon bisneksistä, ettei tarvii kiristää vyötä. Tiedättekö te lukiolaiset EES, et miten paljon me amikset saadaan poikiin? Yksi päivä mietin, et miten tän sais loppuun. Ei tarvis enää mennä kouluun, vaan pääsis töihin notkuun. Aloin ihailee aikaansaavia amiksia. Eero Syrjästä ja Juhis Reisinkiin. Ei tarvii mennä kouluun, kun menee ja kräkkää kaikki. Siitä se idea sit loppujen lopuksi Seuraavan aamun menin Red Bull repusluokkaan. Red Bull korkattu ja juodaan ennen ruokaa. Luokkakamut katto, mitä toi Eetu virnuilei. Ne päätti, et nokkaamal toi virne lähtee. Se parhaiten mällää joka viimeiseksi Mietin lattial maatessain otettuain pumpusta. Ruokatuntiin vartti ja ootin sitä innolla. Kunnes opettaja toups, et mennään etuajassa. Korvapuusta ja mussuttaessa kuulu vaimeen pamahus. Siitä seuras kyttien pillit ja koulun palohälytys. Loppys sit mietittiin, et Eetu mitä vittua. Koitit sit saada sun skuadinkin tapettua. Tyhmä Eetu, sun pumppus tehnyt mitään damakei. Sanoin, minä tykkään homopornosta, päästäkää menei. Heitin juilukortin ja kytät laski housut. Pelkäset kikkaus ois tästä lopputulos. Pääsin ku dogi veräjästä, mut nyt tää on varmaa. Yhtään punasta mentulaa en enää Akselilta ota vaik ilmaseks antaa. Vitun Akseli saatana.